Tervetuloa kuuntelemaan Hiusrajan takana podcastia. Tässä elokuvassa puhumme muun muassa podcasteista. Ei kun tässä podcastissa puhumme muun muassa elokuvista. Minä olen Samu. Ja minä olen Seppo. Pitikö mun sanoa jotain muutakin? Ei mun mielestä. Eikä me aloiteta. Tehdäänkö vuoden viimeinen jakso? Tehdään. Todella vaikea hyrailemaan introa. Se on niin Se oli Samu. Todella hyvä intro. Kiitos kun olet tehnyt sen. Kiitos kun olen saanut hioa musiikillisia taitoja, niin vain tämän podcastin introa varten. Ja olet siitä tyytyväinen. Kyllä. Kiitos vaan itsellesi. Ei mitään. Onko meillä tänään aiheita, mistä keskustella? On meillä jotain ylhäällä, mistä me keskustellaan. Mä faksasin sulle yhden tehtävän. Tai siis sehän oli pyyntö vaan, että suostutko? Suostuin, otin pyynnön vastaan. Ihan jopa eilen illalla mä kävin tekemässä kotiläksyt siihen tehtävään. Ja tässä tehtävässä, niin tässä osoittautui, että mulla oli huomattavasti hankalempi kuin sulla. Sä oot vaan väärä aikaa syntynyt, ei se siitä oma vika. Niin. Eli Samu laittoi mulle semmoiset tehtävä, että omalta syntymävuodelta 3 elokuvaa, jota haluaisi suositella muille. Ja vähän perusteluja myös siihen. Niin. Joo, kyllä. Se on vähän tylsä, kun luettelee 3 leffaa. Seuraava. Niin. No niin, onko se muita kannattaisi katsoa. Joo. Ja mulla sitten, mä kävin International Movie Databaseista katsomassa, sieltä löytyy hienosti Advance-haulla löytyy sitten valmistusvuoden mukaan elokuvat, niin siitä oli helppo katsoa sitten, että mitä on tehty 1983 vuonna. Ja varmaan, oliko yhtä helppo katsoa, että mitä on tehty 1987 vuonna? Voisin kuvitella, että on teoriassa sinne kun selas niitä, niin nehän lähti 2000-luvulta niin kuin alaspäin juokseen. Niin, että sä laitoit mulle vaikeimman tehtävän. Se oli vaikeampi, koska siinähän oli niin kuin 4 vuotta joutui menemään vähän niin kuin pidemmälle. Joo, ei tarvitse varmaan hieroa niin kuin naamaa, että on niin kuin 4 vuoden ikäero, että sitä ollaan niin kuin 4 vuotta nuorempia ja kireempiä ja kauniimpia ja muuta. Joo, mutta kohta kun sä saat taas vaipat, niin sä tunnet olos vauvaksi. Mutta tosta pakko sanoa. Ootko koskaan kuullut sitä, että joku sanoo, että sit kun pääset tähän ikään, niin jotain. Onko sulle koskaan sanottu? On. Ootko koskaan miettinyt, että onko siinä mitään järkeä? No siis sehän usein on se siis koko termihän menee niin, että ootas vaan, kun pääset tähän ikään. Joo. Niin no ei tässä auta muu kuin oottaa, koska mä en ole vielä ton ikäinen. Niin. Sehän on vaan silleen, että no ootellaan. Ootas vaan, kun pääset tähän ikään, Samu, niin tiedät, miltä tuntuu olla ei naimisissa ja lapseton. Niin. Onko tämä vähän niin kuin hassu asia, että kun se ikä ei vaan kerro kaikkea. Ootas vaan, kun pääset tähän ikään ja sulle ei ole polvia leikattu kertaakaan. Oikein. Ootas vaan, Samu. 4 vuoden päästä tiedät, miltä tuntuu olla henkilö, joka ei ole ikinä varastanut pipoa. Joo. Mutta se on niinku hassu juttu, että niinku ei voi laittaa se iän mukaan siihen niin, että mitä on kokenut tai muuta, mutta se on useasti sitten, että kyllä sinullakin tulee selkäviät, kun olet minun ikäinen. Niin. Mutta toki on myös paljon kuullut, että on sanottu ihan vitsillä tämä kyseinen fraasi, mutta kaikki ei sano. Mutta tosiaan. Läksyihin. Annoit mulle läksyn, niin lähdenkö mä ensin? No ikä ennen kauneutta, sanotaanko näin? Sanotaan näin. Näin me ollaan rukattu sanoa. Mulla oli aika laiha se julkaisulista vai? Tai siis oli siellä paljon elokuvia, oli tehty vuonna 1983. Oliko huippuelokuvat tehty 4 vuotta myöhemmin? Oli tehty varmaan ennen ja jälkeen. Mä luulen, että 82 ja 84. Se oli sellainen sapattivuosi. Vähän levättiin laagereilla.
Sen verran muuten katson, että 83 ei tullut yhtään Arnold Schwarzeneggerin elokuvaa. Joo, ei tulla, mutta taisi tulla parikin sitten 4 vuotta myöhemmin. Tuli seuraavana vuonna ja sitä edellisenä vuonna kyllä, mutta 83 Arska piti jonkun välivuoden. Pumppaustauon. Joo. Yksi nippelitieto ei kuulu mun listaan, mutta Jim Carreyltä oli yksi elokuva siellä. Okei. Kanadassa tehty elokuva. Mä en enää nyt muista sen nimeä. En ole nähnyt kyseistä elokuvaa, mutta siinä julisteessa oli, että yksi ensimmäisistä ja hauskimmista Jim Carreyn elokuvista. Katoin IMDb-arvostelut 2,2 tähteä 10. Että se todennäköisyys siihen, että se on yksi hauskimmista Jim Carrey-elokuvista, niin on aika pieni. Ehkä se oli sitten kirjoittajan mielestä yksi hauskimmista. Niin. Joo. Se on aina huikeat nuo tommoset. Sitten mä katsoin, että Jim Carrey oli tehnyt tätä ennen niin yhden stand-up, ilmeisesti joku tämmöinen stand-up-filmatisointi, sitten yhden elokuvaroolin ja sitten sen jälkeen oli tämä, että aika alkupäässä oltiin kuitenkin niin kuin. Minkäs ikäinen Jimi oli tuolla 83 vuonna? En osaa sanoa nyt, onko 60-luvulla syntynyt, että olisiko se 20 ollut. Mä voin sen tästä International Movie Databasen sovelluksesta vilkastaakin. Totta. 62 syntynyt, eli se on niinku julkaisuhetkellä sitten ollut 21. Joo. Siihen listaan palatakseni. Joo. Niin mulla lähtee lista 3. sijalla. Suosittelen elokuvia vuodelta 1983 katsottavaksi, niin Chevy Chasen Vacation-elokuva, mikä kertoo, sitten on hetki aikaa, kun mä oon nähnyt, mutta muistaakseni siitä, että perhe lähtee lomamatkalle, roadtripille, ja siinä sitten asiat menee vähän huonosti. Mutta Chevy Chasen huumori muuhun iskee ainakin. Se on hauskaa. Se on hauskaa. Vacation taitaa olla yksi näistä klassikoista. Fletch on yksi ja onko Joulupuu on käristetty on yksi. Jos pitäisi 3 Chevy Chasea nostaa. Niin. Mun pitää nyt mun vaimon takia korjaa tuo, että Joulupuu on kärvennetty, taitaa olla se suomennos. Joo, se oli se myöhempi. Joo, kyllä. Nuoremmat muistaa sen, mutta se oli sitten niinku, me vanhemmat muistaa niin käristetty. Se oli se. Laphalaisten. Kyllä se on jouluporo käristetty. Kyllä, ja sieltä lähti 2 kuuntelijalinjoilta. Toinen nukkuu. Anteeksi? Josta toinen varmaan nukkuu. No, toinen nukahti jo. Ei liikuttanut hiirtä, niin meni näytön säästöjä päälle. Joo, sitten toisella sijalla suosittelen elokuvaa, jossa näyttelee Roger Moore. Ja elokuva on Oktopussi. Roger Moore ja Oktopussi, tuttu Vintiöstä. Tuttu TV-mainoksesta. Hissu sanoi sen yhdessä mainoksessa, missä se oli rajavartijamies. Totta, se onkin siitä. Mä sekoitin Vintiöihin sen, mutta joo. Siinä on se venäläinen rajavartija ja sanoi, että my name is Bond, James Bond. Ja Hissu sanoi, toi on helppo, toi on Roger Moore ja Oktopussi. Joo. Thank siitähän you. No, toi voi olla ihan mistä elokuvasta vaan. Totta, se on muuten siitä. Joo. No huikea. Muistin, että Hissu on se sanonut, mutta yhteys oli kadonnut. Ikuisuuskysymys. Mitä siinä mainoksessa mainostettiin? Olisiko se jotain Rajavartiolaitoksen toimintaa? Sako. en sano iskulausta. Nyt tarvikkeet ympäri maa. Mä oon hyvin varma, että siinä mainostettiin MTV3 elokuvatarjontaa. Joo, se voi muuten olla sitten. Koska siis, olisiko se nyt viimeisin kerta, kun kaikki Bondit on näytetty telkkarissa? Niitähän ei kai ole sen jälkeen näytetty niin kuin kaikkia Bondeja telkkarissa koskaan. Oh joo. Joo. Samaan poliisiopistot lopetettiin varmaan 90-luvun alulla, että niitä ei ole enää näytetty telkkarissa. No. Ja me katsotaan tosi monesti vaan VHS, niitä kaikki 7. Se olisi kyllä ihan kiva. Se kuitenkin siellä TV:ssä tulee niin paljon turhia. niin tulee. Niin. Sinne kyllä mahtuisi. Uusintoja. Frendejäkin pitää katsoa vaan DVD:ltä koko ajan uudestaan. Mutta uusintoja odotellessa, niin. Jos ei yhtään Arska-leffaa tullut vuonna 1983,
niin 1983 oli poikkeuksellinen vuosi, koska sinä vuonna tuli 2 James Bond-elokuvaa. Okei. Silloin tuli Roger Moore ja Octopussin lisäksi tuli Sean Connery ja Never Say Never Again. Ja sehän ei kuulu siihen viralliseen Bondi-kaanoniin, vaan siinä on joku oliko käsikirjoittaja kiista tai jotain, minkä tämä käsikirjoittaja voitti, ja se sai sitten tehdä niin kuin omineuvoinensa Bondi-elokuva, missä Sean Connery esittämä Bondi jää eläkkeelle, ja se on vähän semmoinen parjattu, että jos sä jostain ostat VHS-nä kaikki Bondi-leffat, semmoisen paketin, niin se ei kuulu siihen. Eli vähän niin kuin tämä Hulkki, kun sähän sekoilit silloin sitä Erik Bana ja se Edward Nortonin Hulkista, että Joo. ei kun se taisi olla minä. Ja joku kalju siinä sekoili kuitenkin sen kanssa. Jotkut oli siellä Joo, että nahkapaljana. erillinen siitä Bond-versumista. Joo. Käytetään tätä termiä. Käytetään tätä. Että siellä onhan siis Bondileffoja muutama mun mielestä tehty, mitkä ei kuulu tähän niin kuin perinteisesti hyväksyttyyn kaanoniin. Niin se ensimmäinen Casino Royale ei mun mielestä kuulu kanssa siihen. Joo, ja jos mä tekisin irrallaan Bond-versumista olevan Bond-elokuvan, niin mä laittaisin siihen, että Bondi vetää aina sen Martininsa sekoitettuna, ei ravistettuna. Siitäkin on muuten olemassa teoria, että kun tämä Mika Flemingin nyt tämä kirjailija, niin ilmeisesti hän on tykännyt, koska se koktailin ravistaminen, varsinkin kun siellä on ne jäät, niin sehän vaan laimentaa sitä. Kyllä. Kun ne jäät vähän niin kuin silppuuntuu tai hajoaa sinne, niin se, että ilmeisesti tämä kirjailija on tykännyt vähän niin kuin laimeemmasta alkoholikoktailista. Toinen teoria on se, että jotta James Bond olisi pysynyt niin kuin toimintakykyisenä, niin hän ei ole voinut niin tiukkoja koktaileja, vaan se on ollut vain enemmänkin sellaista silmälumetta, että hän juo. Mutta se on oikeasti vaan vähän laimeempaa se hänen drinkkinsä, kun siellä on niitä niin kuin vettä enemmän. Sekoituksessahan tätä laimennusta ei tapahdu samalla tavalla. No. Enpä ole miettinyt asiaa. Että vähän semmoinen niin kuin ammatillinen niin kuin tapa. Ja aina pitää erikseen mainita, koska sehän toteutetaan eri tavalla muuta. Do I look like I give a shit? Vai mitä se Daniel Craig sanoi tuossa Casino Royalissa? Baarimikko kysyi, että haluatko sekoitettuna vaan ravistettu. Mutta se oli Vesper-drinkki. No. Joo, ja tämä sen takia niinku suosittelen, koska jokaisen ihmisen pitää olla todella kova James Bond-fani ja katsoa ne elokuvat niinku alusta loppuun niinku monta kertaa, että muistaa erinäisiä nipperitietoja niistä James Bond-elokuvista. Ja sitten kun sä oot katsonut nämä viralliset elokuvat, niin sä katsot sen Älä kieltäydy kahdesti Sean Conneryn Bondi, koska sä oot silleen, että mä tarvin lisää. Missä on lisää Bondeja? Niin sit sä katot sen. Ei itse, on tehty Bondi, mitä mä en ole vielä nähnyt. Mitä tässä näyttelee Sean Connery? Miksi ei tätä ole täällä suoratoistopalveluissa, mitkä sanoo, että meillä on kaikki Bondi-elokuvat? Tämä on erilainen Bond. Bondi jää eläkkeelle. Voin katsoa tämän viimeisenä Bondina. Sen jälkeen, kun Bondi on kuollut, niin hän jää eläkkeelle. Toivottavasti kaikki on katsonut uusimman Bondin. Mutta joo. Tämä on se mun syy. Ainoa vuosi, kun on julkaistu 2 Bondia, jotka molemmat todella täytyy nähdä. Jos olisi julkaistu 3 Bondia, ne olisi ollut kaikki tässä listalla. Mä oon kyllä Bondimiehiä. Mehän voidaan antaa nyt tässä jälkeenpäin tällainen pieni spoilerivaroitus, että jos niin kun et ole nähnyt uusinta Bondia, niin älä kuuntele tuota äskeistä. Joo, ja jos et ole nähnyt Älä kieltäydy kahdesti Bondia, niin älä kuuntele sitä, että hän jää eläkkeelle siinä. Kyllä. Joo, ne on ne. Ja jos et ole katsonut Vacation-elokuvaa, niin älä kuuntele tätä, koska se loma menee pilalle, jos sä teet hyvän mielen lomailuelokuvaa katsoa. Ja se joulupuu kärjistyy siinä ja pahasti. Kyllä. Sitä ei kärvenetä niin kuin poro. Joo, yksi riistakärvennys perunamuusilla puolkaillalla, kiitos. Se olisi mun listalla, jos mulla olisi ravintola. Joo. Joo, siinä oli mun 3 lista. Joo. Ja oliko perustelut niin hyviä kuin halusit tai odotit? 6+. No, vitsi. Mutta 6+ on maksimi, eikö se ole? Joo. Näitä on näitä älyttömiä
mittasuhteita. Minimi on 7. 40. Hei, annetaan arvosana 40. Miksei 1-6 tai 1-6,5. Hei, sun arvosteluasteikko, mä diktaattorina päätän, niin se oli 3-6,5 ja sanoit mulle just maksimi. Mä annan sulle 6+. Niin. Eihän mä just sanoin. Me ruvetaan editoimaan nää tälleen livenä. Joo, miten niin livenä? Otetaan tuo uusi. Joo, mitkäs 3 leffaa sä muuten valitsit? No mulla olisi Chevy Chase. Joo. Joo, mulle ei tullut niin sanottua annoskateutta nyt tosta, kun mähän on syntynyt sille ihan hyvänä vuonna. Elokuvan teon kannalta. Muuten se on ihan tyhmä vuosi. 2 vuotta myöhemmin niin olisi ollut aika selkeä, mikä siellä on. Mä en tiedä, onko tässä vaiheessa selvinnyt, että Batman on jollain tavalla meidän niin kuin mielenkiinnon kohteena ollut tässä jo pitemmän aikaa. Eikö yhtään Batman-elokuvaa tehty? Ei 87. 89 tuli Joo, niin tuli Burtoni. Eikö se ollut mitään ja sitten 60-luvulla ja 50-luvulla taitaa olla edelliset. Aivan, Batmanit. niin onkin. Ja mä en tiedä, onko 80-luvulla muita tehty kuin se Burtoni. Joo, ei muuten olekaan. Joo, mulla on tämmönen, mä voin eka lähteä vaikka perusteluilla liikenteeseen. Siis. Ai sä avasit kännykän. Niin palattiin vähän niin kuin juurille. Ollaan nyt täällä meidän huushollissa. Juuret? Joo. 87. Kuntakinte. Joo. Se oli kyllä koskettava tarina. Kuntakinte. Wireis vai missä toi oli. Joo. Joo. Niin voi olla, että en ole vielä editoinut meidän Jokeri-jaksoa, mutta kohta se selviää, kun tässä rupean työstämään näitä 2 jaksoa, että onko siellä häiriöääniä niin kuin tuossa marraskuun jaksossa sattu nyt olemaan. Mutta nyt kun ollaan taas täällä meidän residenssissä äänittämässä, niin ei pitäisi sitä probleemaa olla, koska Joo. laitteisto on eri. Mutta musiikit, editointi, siis näyttely ensinnäkin on ihan, ei päässyt siis tämä elokuva Oscar-ehdolle. Olisi pitänyt tätä tähdittää tämmöinen kuin Monique Gabrielle ja Valerian Borovčikin tekemä elokuva. Onko se Sheetre Chicken? Mutta siis jatko-osista, siis monesti trilogiakin saattaa olla haastava tehdä, mutta tämä on jo 5. osa. Älä sano, että se on Emmanuelle Vitoinen. Emmanuelle Vitoinen. Okei, mä en ole itse nähnyt tätä. Okei, he kato vitsillä sisään. Joo. Vähän niin kuin mulla oli se Jim Carrey juttu, että joku nosto listan ulkopuolelta. Ja sanotaan, että se on vähän niin kuin kunnia mainita. Siellä nyt varmaan joku innokas kuuntelija sitten jostain vuokraa se hyvää. Chitri Chicken in Valley. Sitten yksi, mikä jäi kiinnostaa, kun mä selasin, siis kaikki nuo tollaiset vähän niin kuin mainstream ison budjetin leffat, nehän tuli ensin ja sitten tulee tuommoista NS-harrastelija-elokuvaa. Tai ainakin vähän sen kaltaista, mutta tommonen leffa kiinnostaisi kuin Robot Holocaust. No ton tyyppisiä elokuvia, käykää katsomassa julisteita Robot Holocaustista, mutta ton tyyppisiä julisteita tuli mullakin niinku 83 vuodesta todella paljon vastaan, tommosia niinku piirretyn tyyppisiä. Ja just niinku Vacation-elokuvan julisteessa, niin siinähän niinku on todella lihaksikkaita ja isotissisiä naisia piirretty siihen. Että se on joku se ajan tyyli ollut 80-luvulla semmoiset julistit, ja mun mielestä on törkeä hienoa. Ne on hienoja, ja sitten kun siinä on aina se värimaailma, että kun vedetään, siinä tulee sitä kontrastia, että ne ei ole mitään ihan pliisuja, että siellä on niinku hyvin paljon niinku käytetty värejä. Ja sitten näähän on just tämä Robot Holocaust. Each machine versus man in the ultimate battle for the future. No on ihan kyllä mä haluaisin nähdä tuon leffan. Siis, en mä tiedä, oliko tämä saanut joku 4 tai 3, mutta ihan sama. Joo. Niin, totta, tossahan toi vähän niin kuin tuolla He-Man niin on. Viba. Niin on. Itse asiassa 87 taisi olla tehty tämä Dolph Lundgrenin tähdittämä He-Man. Niin oli. Joo, ja se on sinänsä hassu, että mä en nostanut Jedin paluuta. Se on tehty 83. Joo.
Ei sitä tarvitse nähdä välttämättä. Ei tarvi, jos se on 2 Bondia ja Vacation, niin se ei vaan Niin. päässyt listalle. Nehän on varmaan yhteensä saman mittainen. Niin, niin. Mutta joo, mulla oli ehkä vähän vaikeampi valita, koska siellä oli aika monta. Silleen, että 3 listaa oli ehkä haastavat. Mä tein se itselleni siinä. Sulla oli vaikea, koska sulla oli ihan paska tuotantovuosi. Niin. Ja mulla taas oli tehty ihan liian paljon hyviä. Fire and Ice-tyyppisiä elokuvia. Ikinä kuullutkaan. Joo, anteeksi mä keskeytin. Ei mitään. Ton sun keskeytyksen voi editoida pois. Mä jälkiäänitän nää ja mä imitoin sit sua sinne. Vuoräämä. Vuoräämä. Nimittäin. Joo. No eipä tässä mitään, mä lähdenkin jakoon melkein. No jokiksen joulumarkkinoille. Siellä voisi olla. Voisiko niin, lanseerata? Joo, minkäköhän olisi niinku todella vaikea. Mä pystyisin lähteä vähän niinku vittuilemaan sulle ja aloittaa Predatorilla vaikka. Niin. Mä muistan, että mä katsoin 87 vuoden elokuvat tuolta etukäteen ihan vaan, koska mä ajattelin, että voiko jokainen vuosi olla näin tylsä kuin 83. Mutta joo, sä voit aloittaa, sä voit laittaa sen sijalle 3 ihan jos sä haluat. En mä aloita siinä, mä laitan sijalle 3 tollasen splatteri-elokuvan. Ihan huikea siis Sam Raimi ja ketäs siinä on niinku, mutta jatko-osa elokuvasarjalle Evil Dead. Siinä on huikea, en ole muuten kattonut sitä sarjaa. En mäkään. Ash versus, vai mikä se on se? Joku tämmönen, joo. Joo, Evil Dead 2, siis siinä on semmoista niinku hyvin viihdyttävää. Ja koska tässä mä mietin, että mä en ehkä nyt ota samasta kategoriasta samaan top 3 kahta. Kovana niin kuin vastustajana oli Peter Jacksonin Bad Taste. Se on sitä camp-touhua. Mutta Evil Dead on niin kuin se on viihdearvoltaan kyllä se on ylipäätään hyvä elokuvasarja, mutta ei sovellu ehkä kaikille katsojille tuokaan elokuvatyyli. Että joo. No sanotaan, mä en ole fani. Mä oon kattonut ehkä se Evil Deadin vai minkä. Eikö Bad Taste? Mikä se oli? Bad Taste, niin. Joo. Niin se ei muu iskenyt. Mä sotaväessä katoin sen. No. Onko sä nähnyt Brain Dead? Ehkä. En ole varma. Se olisiko se tullut joskus 91, jossain 90-luvun alussa. Joo. Siinä on se joku rotta-apina, joka kantaa sitä sellaista zombivirusta. Joo, sitä mä en ole nähnyt. Joo. Se on myös huikea. Ja sehän oli silloin, kun oli näitä nähnyt ja sitten ilmoitettiin, kuka aloittaa noin Lord of the Rings-elokuvien niin. tekemiset. Niin okei. Joo, vähän erilainen. Joo, mutta siellä Lotrissakin on sitä, just ne jotkut törkit ja muut, niin on silleen, että oi, että on niin Peter Jacksonia, että se vähän sellaista niinku samaa henkeä niissä. Joo. Ehkä sen takia mä en ole kattonut Sormusten herraa. Se voi olla. Joo, Evil Dead 2, hyvänä 3. Sitten mennään taas tosi vaikeasena. On ihan mahdottomia, niin kuin tästä listasta lähtee miettimään top 3. Mutta jos et ole jo tähän mennessä nähnyt elokuvaa Robocop, niin pitäisi jo viimeistään katsoa. Ei Joel Kinnamanin versio, vaan tämä 87-versio. Kukas hänen näyttelijä, niin mä en ikinä muista sitä. En mäkään ikin muista, mutta siinähän on tämä... Peter Peller. Joo, taitaa olla. Joo. Ja sitten eikö siinä ole tämä 70 Showstakin tuttu Red Formanin näyttelijä? Joo, on vähän erilaisessa. Vähän erilaisessa. Mutta kaljumies nostetaan. Joo, ja kyllä hänellä on tietynlainen auktoriteetti tässäkin elokuvassa. Niin. Vaikka 70 Show nyt elokuva ei olekaan, mutta tässäkin tuotannossa. Niin. Joo, se on yksi semmoinen lapsuuden, monesti VHS tuli katsottua, missä tämä kyseinen Robocop-elokuva oli tallennettuna. Kyllä, sama juttu. Ja aikuisiellä on tajunnut sen, että
Oli ehkä ihan hyvä, että se taisi olla leikattu versio, mikä mulla oli VHS:llä, että siinä oli vähän ehkä ikäraja noussut sitten tässä leikkaamattomassa. Joo, siinä oli. Joo, se oli aika raaka. Joo, että se oli semmoinen lapsiystävällisempi televisioversio. Mutta eikö Robocopkin ole tämän Sin City luojan Frank Millerin käsialaa? Ohjausta, kun meinaat? Ei kun ihan siis, että eikö se ole sarjakuva Robocop alun perin ollut? Ei, täällä ainakin lukee, että Edward Neumeier ja Michael Miner on niinku kirjoittanut tuossa lue, että se perustuisi johonkin. Okei. No voi olla, että muista, että onko se sitten jälkikäteen Millerin ruvennut tekemään elokuvien jälkeen vasta niitä. Mutta se, että kun se on tuon Paul Verhoevenin ohjaama. Joo. Siinä kova jätkä. Että se on tehnyt kyllä muutakin kuin verhoja. Joo, muun muassa Total Recall. toi oli oikeasti huono. No mutta se pidetään. Joo. Ei tässä tämä vitsien taso ei ole nousemassa. Kootaan blooperit sitten ensi vuonna ja katsotaan, että mistä se jälkihäpeä. Mehän voitaisiin lanseeraa jälkihäpeä. Niin. Koska myötähäpeähän on niinku niin. Jälkimyötähäpeä. No joo, jälkihäpeä joo. Nyt myös jälkihäpeänä. Joo, sitten ykköseksän varmaan pitäisi joidenkin vannoutuneiden fanien takia niin kuin nostaa toi Kubrickki ykköseksi sotaelokuvallaan, minkä nyt jätän mainitsematta, koska mä oon pudotellut taas niin monta leffan nimeä ja 3 pitää puhua. Niin. Mutta yksi semmoinen, mikä vie taas tonne onnelliseen lapsuuteen ja on aikuisielläkin tullut useamman kerran katsottua ja hyvä Quadrilogi. Niin Quadrilogin ensimmäinen osa Tappavaa se yksin. Siinä on. Et se on mun lista. Evil Dead 2, Robocop ja Tappavaa se. Ja sinne ei mennyt Predator tohon joukkoon. Joo. No itse olisin kyllä nostanut Predatorin tai Full Metal Jacketin. No varmaan Evil Deadin tilalle olisi jompikumpi mennyt. Joo. Mutta ihan todella kova vuosi ollut. Ja siellä oli jopa, siinä vuonna oli tehty myös semmoinen elokuva kuin Lost Boys. Totta. Sekin mä katsoin, että se on siellä. Mutta joo, toi Tappavaa se on semmoinen, että se on, siis kaikin puolin siinä on hyvää huumoria, se on hyvää actionia, siinä on hyvä tämmöinen rikostarina. Ja sitten kyllähän noi tollaiset poliisileffat, missä ne poliisit ehkä pikkasen venyttelee noita sääntökirjoja ja kuitenkin saa jonkunlaista tulosta aikaiseksi. Niin on se niinku viihdyttävää katsottavaa. Niin. Ja Danny Glover ja Mel Gibson on kyllä niinku hyvä kaksikko ja Joe Pesci. Mutta se ei ole vielä ekassa. Se ei ole ykkösessä, mutta se sitten lyöttäytyy siinä kakkosessa, se taitaa tulla. Okei. Whatever. Joo, kakkosessa muistaakseni tuli. Joo. They fuck you on a driveway. se on niin legendaarinen hahmo. Ja ihan samalla niin kuin Kasinossa. Ei ole. No, mutta tosi lähellä sitä mafiaveliä. Kyllä. Et siinä on. Kyllä. Siis 83 vuonna on tehty elokuvia, kyllä. Niin kuin semmoisia, mitkä varmasti ihmiset niin kuin nostaisi korkeallekin, mutta itse en ole Monty Python fani. Mutta silloin on tehty Meaning of Life. Ja se on ilmeisesti aika arvostettu tietyssä porukassa. Silloin on tehty He-Man, The Master of the Universe TV-sarja. Ilmeisesti aloitettu silloin. No Lost Boysille vastakohtaan Bad Boys. En tiedä, mutta halusin vaan nostaa tämmöisen nimen. Michael Jacksonin Thriller, yksi parhaimmia lyhytelokuvia. Se on kyllä huikea. Ja siihen on joku tehnyt hyvät musiikit. Niin. Sitten löytyy Staying Alive. Se on Bee Geesin musiikilla sävytetty reikä. Miten se menee? Mä en muista yhtään, miten se kappale menee. Kuka osaa ne sanat? Niin se oli toi, joo, hyvä.
Kyllä Seppo tulee laulaa jokaisessa jaksossa vähintään kerran. Et nytkin tämä oli jo toinen kerta tähän jaksoon. Siellä on Dirty Harry is at it again. Torti Harry on kyllä. Sudden Impact. Niin niitä tulee nyt muuten televisiosta. Siis niitä alkuperäisiä vai jotain uutta? Siis Eastwoodi. Okei. Ei niistä kai ole muita versioita tässä tehty. En mä usko. Kauankohan muuten menee? Nyt voitte laittaa rahaa meidän tilille, niin lyödään vetoon. Joo, ja itse asiassa siihen löytyisi muuten ihan hyvä näyttelijä vaihtoehtokin. Kuka sopisi sun mielestä niin kuin Dirty Harryksi? No Clint Eastwood. Sehän tekee vieläkin alalla. Joo, mutta ei se nyt voi omista leffoista tehdä uusinta versioita. There's no one here but Smith, Wesson and I. So go ahead, punk. Make my day. Joo, kyllä siis ihan huikea elokuvasarja sekin. Joo. Mutta tuossa ennen kuin paljastan tämän mun ehdotuksen, niin katsottiin Guy Ritchien elokuva Wrath of Man. Katsoin sen toisen kerran. En muistanut, että olin nähnyt. Sitten kun leffaa katoin eteenpäin, niin olin silleen, että ei jumala, tämähän on tää ja tää on ihan törkeä hyvä. Ja Mä en kyllä tuommoista elokuvaa tiedä. Mulla oli 21. 21? Niin, siis Jason Statham tähdittää ja Guy Ritchien elokuvaa. Niin, ajattele, se sai sen siihen niinku. Noin isoja nimekkäitä. Guy Ritchie on kyllä semmoinen, mä katson yleensä kaiken, mitä siltä tulee, mutta välillä jää niinku. Ja siis Lock, Stock and Two Smoking Barrels, niinku Stathamin vähän nuorempana siinä. Mutta Kalju, niin. Kalju. Henry Cavill, onko se henkilö, jota sä haet nyt tähän? Ei oo, mutta ei huono. Se voisi sopia nimittäin Dirty Harryksi oikeasti hyvin. Se on lahjakas kaveri. Se on vähän tikimässä kondiksessa, kun Clintti oli vielä 80-luvulla, mutta joo, onkaan se muuten Henry Saarelle suku? On sama etunimi. On. Siis se on se serkku. Joo, kyllä. Onko sun muita kysymyksiä? niin Scott Eastwood on tässä Wrath of Manissa. Kuka? Miten? Scott Eastwood sopisi Dirty Harryksi. Niin, että se on Clintin poika vai? Niin. No en tiennyt hänestä kyllä. Okei. Se on syntynyt 3 vuotta liian myöhään. Vuoden liian aikaisin. Jokainen voi itse laskeskella. Mä katoin vähän aikaa sitten Guy Ritchieltä The Ministry of Ungentlemanly Warfare. Mutta joo, Guy Ritchiellä on kyllä hauskoja. Tuossa on Wrath of Manista. No okei, joo. On siinä kyllä jotain samaa. Että se on kyllä, siitä saataisiin ihan hyvä Dirty Harry uusinta versioiden niin tähdittäjä. Kyllä, mutta jos ei niin Eastwoodia saa ottaa, niin kyllä Henry Cavill voisi toimia. Henry Cavill siis voisi olla. Henry Saarihan ei enää vissiin näyttele silloin, kun polvet niin huonossa kunnossa. Okei. Joo. Se voi olla ihan hyväkin asia. Mä voin rehellisesti sanoa, että mä en yhtään Henry Saaren elokuvaa nähnyt. En ole mäkään. Mutta silti kaikki tietää sen. Nyt niin, laitatte tykkäyksiä meidän postilaatikkoon ja rahaa sinne meidän tilille, että me saadaan se virkistyspäivä pidettyä. Niin kaikki, jotka on nähnyt Henry Saaren elokuvia, odotan isoja summia. Ja pikkujouluista ja virkistyspäivästä tuli mieleen, että sä muistutit, että meillä oli vuosipäivä elokuussa. Niin. Ja me ei niinku juhlistettu sitä millään tavalla, että voi laittaa ehdotuksia, että miten juhlistetaan. Jos vaikka fanit haluaa tulla mukaan, niin sekin käy. Kyllä me ilmasta viinaa juodaan. Kyllä. Vielä tuohon Henry Saareen palatakseni tässä. Katsoin tätä kookasta mikrofonia, niin tuli vaan vielä. Se, että se on varmaan ollut jossain 7-päivän lehdissä ja muissa silloin 90-luvun, 2000-luvun ja sitten sieltähän ne varmaan. Kyllä, mä oon livenä kerran nähnyt Henkaa. Okei. Mä siis käveltiin ohi ja hän hymyili minulle. Tekisi hän jotain tuotantoa siinä? Ei. Hesari-klubilla. Ihan tälleen vapaa-ajalla?
Joo, ihan vapailla, joo. Hän Mä hymyili mietin, kun sä minulle. oot ollut noissa elokuvaprojekteissa mukana, että Mä olin silloin alle 20 varmaan. joo, siitä on ihan helvetisti aikaa. No siitä on vierähtänyt vuosi jos toinenkin. Otapas, kun pääset tähän. niin. Joo, se on ainoa kerta, kun olen nähnyt. Ja tunnistin vaatteet päällä. Kova. Sitä en osaa sanoa kokeilla. Joo. Mutta hei, toi oli erittäin hyvä idea toi. Mä tykkäsin siitä, että sä laitoit tämmöisen haasteen siihen, että 3 elokuvaa syntymävuodelta. Joo, ja meillähän voisi olla tämmöinen, niin kuin, jos me halutaan miettiä jatkossa, että jonkun tietyn vuoden elokuvia. Pitäisikö meidän tehdä ihan kuule kulho, missä on paperilappuja, missä on kuule vuosiluku. Lähdetään vaikka jostain vuodesta, koska elokuvia ruvettiin tekemään. 1800 jotain. Se kun se juna tulee laiturille. Kyllä minä siitä tykkäsin enemmän kuin siitä. Että sanotaan, että siitä asti kun äänet on ollut elokuvissa ne vuosi. No ei, mutta jostain 60-luvulta tiedätkö ylöspäin tai 70-luvulta ylöspäin. Tälleen lonkaat, jos sä heidät, niin mikä on vanhin elokuva, minkä sä oot nähnyt? Vanhin elokuva, minkä mä oon nähnyt. Olisikohan se Citizen Kane? Se voi itselläkin mennä aika lähelle. Onks Elämä on ihanaa, Wonderful Life, niin se taitaa olla uudempi. No, 2 eri leffaa. Niin, mutta se on uudempi. As Good as a Sketch, niinkö? Niin, tää mitä Nicholsoni vai? Ei, toi De Niro. Teet suun piti tehdä silmät. Eikö se ole Wonderful Life, se mitä mä nyt haen, se vanha leffa? Joo, mutta sillä oli ihmeellinen elämä on se. Se. Joo. Mutta se on uudempi. Eikö ole? On se. Mä mietin, että katsotaan. International Movie Database sponssaa meitä aina näissä. Saadaan tietoa tosi nopeasti. Se on 46. Ja Kane oli? Citizen Kane on 41. Se on todennäköisesti. Pitäisi ihan tutkia nyt. Ei tuule viemään. 39. Tuule viemään, mä oon katsonut alusta loppuun. 3 tuntia 58 minuuttia. Silloin osattiin tehdä kompakteja elokuvia. Sitten melkein yhtään kauan kuin tuo talvisota. Mutta hei, tässä on ollut puhetta semmoisesta TV-sarjasta kuin Peaky Blinders tässä vuosien saatossa, kun mekin ollaan tunnettu. Ja mä nyt vihdoin viimein eilen katsoin viimeisen jakson siitä. Se on ollut melkoinen työmaa. Sitä oli tehty jopa 6 kautta, käsittämättömät 6 kautta. Ja näissä niin kuin viimeisimmässä kausissa oli 6 jaksoa per kausi. Niin oli vähän työmaata. En tiedä, onko katsonut mitään sarjaa, missä on noin montaa kautta. No ei vitsi. No oliko niitä 6 kautta? 6 kautta tehty. Joo. Mulla meni se vähän ohi. Joo. Sanoit se jotenkin tosi nopeasti. Joo. Mä haluaisin kysyä sulta tälle. Mä en nyt etukäteen pohjustanut tätä millään tavalla, mutta mikä sun mielestä on hyvä? Muistaakseni sä kehuit sitä ja sanoit, että sä tykkäsit Peaky Blinders-sarjasta. Muistaaks mä väärin? Oon sanonut näin. Joo. Se, että onko mä sitä mieltä ollut oikeasti, niin... Niin. No, mutta mikä siinä sarjassa oli sun mielestä hyvä? Mikä mä haluaisin vähän niin kuin kuulla. No siis ensinnäkin se, miten tämä Cillian Murphyn tähdittämä niin kuin, siis se hahmohan kehittyy siinä. Thomas. Ja Thomas Shelby. Expecting to talk. Niin siis lähinnä joo se semmoinen tietynlainen kasvutarina. Niin se kiehtoo ja myös ne aikakaudet, kun siinä käydään, siellä muuttuu niin kuin, siis vaatetyylit, juomat, kaikki niin kuin silleen, kun se menee se aika ihan kronologisesti eteenpäin. Ja miten niin kuin se maailma muuttuu, että siellä on, niin kuin, on palattu sodasta, ollaan sitä 20-luvun, sitten on nämä kieltolakihommat ja sitten kaikkea tällaista poliittista hommaa tulee sieltä, mitä niin kuin silloin, että se on silleen kiehtovaa niin kuin nähdä niitä eri niin kuin ajanjaksoja ja niitä vaikeuksia, mitä siellä niin kuin on mukana. Joo. Siis epokkinahan se oli ihan uskomaton.
Siinä oli todella hienosti otettu niin kuin erinäisiä asioita ihan justiin oikeista hahmoista, että lopussa mainittiin Hitler ja oli hyvin paljon tätä teemaa siinä. Ja siinä oli sitten myös tämä pääministeri, nyt unohtui ihan kokonaan nimi. Winston vai? Winston, joo. Churchill. Niin ihan jopa näkyykin siinä, mutta alusta asti ihan Winstonista puhuttiin siinä, niin ja se oli niin kuin todella hienoa. Mullakin se koukku oli siinä, niin mutta joo. Juomat muuttui tosi paljon, ne joi siinä alussa viskiä ja sitten ihan lopussa ne joi viskiä. Niin mun mielestä se oli todella hieno se, miten ne juomat muuttui siinä. Välissä ne joi vähän giniä. Niin joikin, joo. Ja siis siinäkin oli hauska se gini-homma, että onko tässä liikaa sokeria. Joo. Että kun on tämä London Dry Gin ja sitten on näitä niinku makeita. Niinpä. Ja se taisi olla Shelby Gini, taisi olla Dry Ginia nimenomaan. Että erilaisia gin-tyylejäkin on ja joihinkin käytetään sokeria ihan tarkoituksella niin. Vaan niin kuin tuomaan se oma makumaailmansa siihen. Niin. Ja siinä oli semmoinen hassu, että me oltiin katsottu mä olin katsonut vasta muutaman jakson. Sitten mä sulle sanoin jotain tästä Tom Hardysta näyttelijänä, että sillä tuntuu, että sillä on aina se sama puhetyyli. Se oli yksi mun lempparihahmoja siinä. Joo, mutta se mua jäi hämäämään, kun sä olit silleen, että mä en muista. Mulla jäi semmoinen fiilis, että sä et muista Tom Hardy siitä sarjasta. Mä ajattelin, no selvä, hän kuolee sitten aika varhaisessa vaiheessa. Sitten mä ajattelin, että kausi toisessa jälkeen Tom Hardyn hahmo tulee vaan. Sitten mä oon silleen niin kuin, että huijasko Samu mua niin kuin todella hyvin. Silleen niin kuin, että ekan kerran se niin kuin, tai niin kuin ekan kerran ylipäätänsä kukaan osasi niin kuin ihan lonkalta vaan niin kuin tehdä tommosen killerin, niin kuin, että mä en muista sitä hahmoa. Sitten mä ajattelin, kun sä tykkää Tom Hardysta näyttelijänä ihan varmasti. Kaikki tykkää. Siis vaikka Venomitkaan niin kuin nämä jatko-osat niin ei ole ihan parhaimpia, niin kyllä silti Tomppaa ihan kiva. Niin. Niin mä kuuntelen ja katselen Tomppaa. Niin. Niin niin se jotenkin, mulla jäi semmoinen fiilis niin kuin koko sen sarjan ajan, että oliko tää sun mestarillista boletusta, kusetusta, vai oliko se niin kuin ihan tahallinen, että sä et hetkellisesti muistanut sitä, vai sitten, siis, että ymmärsit sä väärin mun kysymyksen? Se voi olla, että mä oon ymmärtänyt väärin. Mä en itse edes muista tämmöistä, että mä en olisi niin. Koska musta tuntuu, että mä oon ehkä enemmän yrittänyt vaan koittaa olla spoilaamatta mitään niin kuin siitä, kun se hahmohan vähäksi aikaa siinä niin kuin hävii kuvioista ja sitten se on okei. Solomon. Vai Solomon? Olisiko ollut Solomon? Voi olla Solomon. Mutta joo, ja sit myöskin toi, että on tässä näin, kun on päässyt tähän ikään, niin on yrittänyt vähän hillitä sellaisia, että en halua hypettää liikaa. Se on hyvä. Et se on ehkä semmoinen, niin kuin, että mä voin antaa, että minä pidin ja suosittelen. Saattaisit tykätä jotain tällaisia vähän niin kuin ympäripyöreitä. Eikä silleen, että jumala, oot siis yksi parhaimpia ikinä, siis ihan niin siinä on vähän semmoinen, että se voit, että mihin ne odotukset sillä, että kun se on kivempi lähteä myös vähän sellaiselta niin kuin nollapisteestä etenemään ja sitten kyllä sä sitten tykkäät siitä tai niin kuin paljon tai vähän tai sopivasti sitä katsellessa. Niinpä. Ehkä enemmän semmoinen. Siinä oli yksi hauska, me voitaisiin varmaan kokonainen jakso tehdä ihan Peaky Blindersissa, musta tuntuu, siinä on tosi paljon hyvää siinä, mutta siinä oli myös kyseenalaista, niihin ehkä palaan myöhemmin, mutta yksi asia oli semmoinen, että missä Thomas Shelby kävelee kartanonsa pihalle, siellä pellolla on variksen pelätin, hän menee sitä katsomaan ja sitten tapahtuu asioita, niin sitten tuolta IMPDstä, niin katsoin sitten jakson kohdalta, sitten mä aina välillä teen tämmöisiä pistareita, katsoin, että onko ne siellä International Movie Databases ihan niin kuin hereillä. Niin sinne sitten kun ihmiset saa kirjoittaa kaikenlaista, niin sitten sieltä löytyy todella paljon tämän kaltaisia asioita, että Thomas Shelbyn näyttelijä Cillian Murphy näytteli Nolanin Batmaneissa Scarecrowta, ja täällä pellolla oli Scarecrow. Joo. Niin, vähän niin kuin, miksi? Sitten? Niin, mitä sitten? Joo. Variksen pelätin on melko silleen yleinen tuohon aikakauteen varsinkin, jos on haluttu säästää niin kuin jotain, mitä maassa on. Nimenomaan.
Mel Gibson poltti tupakkaa elokuvassa Payback. Hän poltti myös tappavassa aseessa tupakkaa. What? Peaky Blindersissa yhdessä jaksossa erässä ladossa oli lepakoita. Niin. Ja tiedätkö, että Cillian Murphy on ollut lepakkomies elokuva. Mutta toi niinku, se löydetään ihan niinku tommosia, ihan... Joo. Niinku, tuskin on laitettu Peaky Blindersiin variksen pelätin sen takia, että Cillian Murphy on näytellyt variksen pelätintä. Joo, ja ne tapahtumatkin, mihin se liittyi siinä, niin millä muulla sä olisit niinku toteuttanut sen sama? Niin. No laittamalla tietenkin lepakon sinne pellolle. Lepakko nukkesin. Tai hei, zombeja Lontooseen. Koska Cillian Murphy näytteli 28 päivää myöhemmin elokuvassa, missä oli, sä muistat. Siis ne olisi laittanut, siis sellaisen zombi niinku näköisen pelättimen sinne. Joo, kyllä, zombipelättimen. Sitten se olisi ihan huikea, tiedätkö, kun se käy sitten vaikka ampuu se zombipelättimen sieltä ja sitten tosi se, että Ja sitten lentää se helikopteri yltä ja sanoo, että lähettäkää tonne. Kyllä. Tai lähettäkää toinen helikopteri. Mitä Joo, kyllä. Joo. Se olisi ollut ihan huikea. Joo. Se olisi ollut, oot varmaan tietoinen, että on tulossa 28 vuotta myöhemmin. On. Tiedätkö, millä välineellä se on kuvattu? Kameralla olisiko? Kyllä, mutta vielä tarkemmin se on iPhone 15 kameralla. Okei. Kuvattu koko elokuva. Tämä kertoo jotain siitä, että mihin nykypäivän kännykät pystyy. Tämä oli siis joku iPhone 15 Pro Max juttu, Tesla 2. Mitä ne on nyt on noin niin kuin Tesla iPhone-siltoja olemassa. Ottaa itseltään poskea puhelimia. Se, että ei ollut se karvalakkiversio, mutta aika hyvät kamerat. Kyllä mä väitän, että meidänkin näillä halpismalleilla pystyisi ihan hyvän elokuvan tekemään. Toki se vaatisi kiskot, kraanat, dollit, vähän parempaa optiikkaa. Kartonit. Niin, mutta se, että se kenno on olemassa tuolla, mikä tallentaa sen valon. Hunajakenno. Kyllä, se on nimenomaan hunajakennoja on täällä puhelimen sisällä. Googleta vaikka, mutta älä nyt. Mulla ei ole aikaa. Joo, mutta siis ihan käsittämätön nippelitieto. Ootko sä kattonut trailerin? En ole, mutta pitäisikö tiiseri katsoa? Joo. Sitten mun mielestä tuli eka traileri, tuli ulos tosta. Joo. Tää ottaa se sisään, jos se on kerran ulos. Rö. Seppo menee ihan sekaisin, kun mä myönnyn trailerin kattomisen. Kyllä. Sä annoit jo vähän löysää, niin mä imasen sut tähän voidiin ihan kokonaan. Joo. Siinä on mä en nyt pakota sua katsomaan sitä traileria, mutta se oli makeen näköinen, mä odotan innolla. Danny Boyle on kova ohjaaja. Juu. Eikö se ole tehnyt mikä se on se toinen, missä Cillian Murphy on? Danny Boyle. 28 päivää myöhemmin. Se taisi olla. Sunshine. Sitäkö sä haet? Joo. Olen nähnyt sitä, mutta siis vaan muistaa, että se on kanssa. Tämä on aina kiva, kun tulee noita tommosia, että joku ohjaaja käyttää samoja näyttelijöitä. Et Nolanilla on kans niinku, että siellä toistuu. Tarantinollakin on ollut nyt viimeisissä ja sitten toi Guy Ritchie, että sielläkin on. Et varmaan tommonen, että silloin jos se tuotanto niinku ryhmä ja sitä niinku ohjataan ja johdetaan niinku hyvin, niin siellä varmaan muodostuu sellaisia, niinku, että jos kemiat kohtaa, niin... Mutta se, että millainen turpaanvetokilpailu on ollut Danny Boylella ja Christopher Nolanilla, kun ne on ollut silleen, että mä haluan Cillian Murphy, ei kun mä haluan Cillian Mä tein nyt Dunkirkin ja niin. Danny Boyle. No mä tein joku mainoksen tässä. Oliko se Dunkirkissa? Mä muistelin, joo. Siinä oli kanssa Cillian Murphy. Siis se on ollut, siis Batman Begins. Oliko se Beginsissä jo? Joo. Olihan se. Siinä oli pahis. Niin Ra's al Ghulin, se oli sen kamadiileri. Niin. Joo. Me pistin vähän sinne Gothamin viemärin verkostoon. Joo. Pientä hubaa. Hubaa on hyvä sana. You got some huba. Joo, sit oliko se Dark Knight? Oli, se otti sen kiinni siellä parkkihallissa, kun siellä oli se I'm not wearing hockey pads, vaan mitä se heittää joo, totta. Sitten se Cillian Murphy oli siinä.
Sitten se on siinä Raisesissa myös. Aika pienessä. Jakaa niitä tuomioita, pistää jengiä kävele jäälle. Aivan. Kun toi Hardin Tomppa on pistänyt vähän Gothamin uuteen järjestykseen. Niin siinähän se on koko trilogiassa mukana. Ja sitten Dunkirkissä ja sitten se oli tässä sivuosassa tuossa Oppenheimerissa. Niin se oli se pieni piipahdus. Joo, se oli se. Niin se oli sen Einsteinin frendi siinä. Joo, mutta onko siinä Nolani yhteydet? En muista nyt, että onko muissa. Mutta 5. elokuvassa nyt ainakin tälleen voi niinku. Mä en nyt tiedä, kuinka iso spoileri se on, mutta ei se voi olla spoileri, koska se lukee IMDb:ssä. Niin 28 vuotta myöhemmin niin siinä on Cillian Murphy. Onko? On. Ja sitä mä niinku haluan nähdä. No okei, trailerissa ehkä tiedetään miksi, mutta ehkä. Mutta toihan on silleen, että sitä, että onko toi nyt sitten viimeinen, että aloittaako se ja lopettaako se ton niinku? Niin. Ei, 28 viikkoa myöhemmin, niin sitähän se ei ohjannut. Se oli joku muu, eikö se ollut? Muistaaks mä väärin? En mä muista yhtään. Siinä on kuitenkin tää housut pois -tyyppi. Mut joo, niin Danny Boylella on ollut 3 elokuvassa ainakin Cillian Murphy. Mä en pääse siitä yli, mutta mun mielestä Danny Boyle näyttää ihan siltä kaverilta Kommandossa, minkä Arska pudottaa sieltä vuoren rinteeltä alas. Mutta sitten meidän pitää vielä tehdä lopetus tällä. Ja, me lopetetaan podcasteja. Kuinka monta podcastia sä saat yhden lyönnillä lopetettua? Mutta hei, tiedätkö mitä tapahtuu vuorokauden? Sä et lähtenyt mukaan tähän, joo. Kuinka monta podcastia vuorokaudessa julkaistaan vai? Mitä sä olet kysymässä? En tiedä. Että mitä tapahtuu vuorokauden päästä? Vuorokauden päästä? Ja mä puhun nyt siitä, että nyt tää jakso tuli Spotify. Niin kuin nyt. Nyt. Me ollaan ensi vuoden puolella. Niin. 2025. Niin, eli hyvää. Onnellista uutta vuotta kaikki. Mä tykkäsin sun termistä kusimutterit. Samu ja Sepon pikku kusimutterit. Se on Nassesedän juttu, se ei ole muu. Joo, se on ihan huikea. No. Noita termejä pitää kyllä pitää hengissä. Niin pitää. Joo, mutta hei, kiitos tästä vuodesta ja tehdään ensi vuodesta vielä parempia. Mä sanon vaan, että kiitos tästä vuodesta ja yritetään olla tekemättä ensi vuodesta huonompi. Hyvä lupaus. Joo. Kiitos. Kiitos. Onko sä nyt laittaa ne housut jalkaan?